Morjesta. YouTube muuttaa omia käyttöehtoja 1.6.2021 alkaen. Ja nyt ajattelin, että kahlataan läpi, että mitä muutoksia on tulossa tällä niin kuin suomalaisen YouTubettajan näkökulmasta. Nimenomaan kun sä teet YouTubeen videoita. Ei niinkään katsojan näkökulmasta, vaan tubettajan näkökulmasta. Ei ole tulossa isoja muutoksia. On itse asiassa 3 muutosta. Tämä aiheuttaa paljon keskustelua somessa. Mä epäilen, että johtuu siitä, että näistä 2 liittyy rahaan. Ja aina kun puhutaan rahasta, niin täytyy olla vähän tarkkana ja katsoa, että saanhan mä edelleen sen, mikä mulle kuuluu. Ja maksanhan mä esimerkiksi veroja oikean määrän ja oikeaan se paikkaan. Niin tämmöisiä perusbisneksen juttuja. Mä olen Juhantti Koskinen ja mä olen tubettanut aktiivisesti vuodesta 2018 ja paininut näiden ongelmien kanssa. Sen lisäksi mä teen työssäni aika paljon tämmöistä sopimusteksti, kahlausta ja tulkintaa ja niin pois. Mulla tää näyttäytyy, että somessa niin tää on ehkä enemmän kärpänen kuin härkänen tää asia. Mulla on tässä, mä tein pari slaidia, missä mä näytän tekstillä. Musta teksti on mun teksti, valkoinen teksti on YouTuben teksti, niin näet sieltä sit suoraan, että mitä YouTube tästä sanoo ja miltä se näyttää mun silmiin. Ennen kuin mennään noihin varsinaisiin kohtiin, niin muista, YouTuben tarkoitus ei ole hyökätä sua vastaan ja sen ei ole sen tehtävä eikä tarkoitus ole rangaista. Näillä on kaikilla looginen ja järkevä peruste tuolla takana, jos sen vaan haluaa nähdä. Hyvätään sen ensimmäiseen käyttöehtomuutokseen. Tämä on suoja. Tämä on suojaava muutos ja tällä ei suojata tekijää eikä YouTubea, vaan sitä ihmistä, joka esiintyy noissa videoissa joko tahattomasti tai tahallaan. Eli siis tavallaan kolmas osapuoli, jos vaikka menee tuolla torilla ja kuvaa väkijoukkoa ja sitten kun joku niistä ihmisistä näkee se sun videon ja huomaa, että vitsi, mä esiinnyn muuten tuossa YouTube-videolla, mä en halua siellä esiintyä, niin YouTube on tehnyt tämmöisen pykälän tuonne käyttöehtoihin, että tämä yksittäinen henkilö voi olla yhteydessä nyt YouTubeen, tehdä vaikka ilmoituksen siitä. Ja nyt YouTubella on kyky antaa sille videon tuottajalle tästä huomautus, varoitus tai jopa ottaa se video sieltä YouTubesta pois sen takia, koska YouTube haluaa suojata sitä yksityisyyttä. Ja käytännössä tämä tarkoittaa siis niin kuin tubettajan kannalta sitä, että mulla pitää olla joko lupa niille ihmisille, jotka esiintyy mun videoissa, siis sillä, että se ihminen on tunnistettavissa siitä, että tämä pystytään sanoa, että tämä on Erkki esimerkki, niin siinä kohtaa tämä pykälä astuu voimaan. Mulla pitää olla siis hänet lupa, tai sitten mä voin summentanut hänen naamansa, eli siitä näkee, että siellä on ihminen, ehkä miespuolinen, naispuolinen ihminen tai joku muu, mutta hänestä ei kyllä niinku saa selvää, että kuka tämä henkilö oikeasti on, eli ei pysty pongaamaan, että tämä on Erkki esimerkki. Tai sitten kolmas on se, että ei julkaise sitä videoa, leikkaa sen pois sen kohdan, missä siellä näkyy ulkopuolisia semmoisia henkilöitä. Ja tämä pykälä kannattaa nähdä siis sillä lailla, että tämä antaa nyt suojaa sille yksityiselle henkilölle, joka nyt vaan sattui tulemaan sinne osaksi sitä videoa ja häneltä ei ole niinku kysytty mitään. Ja tämähän ei koskaan aktualisoidu tähän murheeksi. Tästä ei koskaan tule murhetta, jos se yksityinen ihminen ei tee sille asialle mitään. Eli se edellyttää, että se videolla esiintynyt ihminen ottaa kantaa siihen, että vitsi, mä en halua näkyä tuolla, ja sit mä ilmoitan siitä YouTubelle, ja YouTube alkaa tekemään toimenpiteet. Eli yksityisyyden suoja ja YouTubelle työkalu puuttuu ja suojata ja turvata ja estää. Kakkospykälä liittyy mainoksiin. Ja itse asiassa YouTuben varainkeruuseen. Se kannattaa nähdä niin päin, että YouTube on alusta asti, siis vuodesta 2005, halunnut olla maksuton palvelu käyttäjilleen. Oli se sitten katsoja tai sitten tubettaja, niin ei tarvitse maksaa mitään, että saa ladata sinne 1 000 000 gigabittiä videota joka hetki koko ajan kaikille nähtäväksi ja ikuisesti säilytettäväksi ja hakukoneiden levitettäväksi. Mun ei tarvitse maksaa siitä mitään. Mutta kun meitä niin kuin tubettajia on tullut niin paljon lisää ja katsojia on tullut niin paljon lisää, liikennemäärä kasvaa, sähkölasku kasvaa ja kaikki muukin kulut, mitä mä en edes osaa mainita nyt, niin kasvaa. Niin pitää olla joku keino, että jos mä en saa kerätä katsojilta suoraa rahaa, vaikka niin kuin pääsymaksua, niin miten mä kerään rahaa? No mainostajien avulla. No nyt mulla on vaan kourallinen kanavia, jotka kuuluu kumppanuusohjelmaan, ja tämä nyt ei oikein riitä, niin mitä tehdään? No hei, otetaan ne kanavat ja videot, jotka on tosi suosittuja, ja tehdään käyttöehtoihin muutos, jossa me annetaan itsellemme lupa mainostaa myöskin näistä tosi suosituista ja mistä tahansa videoissa, mutta YouTuben aloitteesta, jotta me saadaan kerättyä rahaa sisään, jotta tämä pysyy maksuttomana ihmisille. Eli ihan tämmöinen normaali logiikka, että sähkölasku kasvaa, mitä teen? Nyt teen näin.
Ja näin niin kuin tubettajan näkökulmasta näyttää siltä, että kun tilaajamäärä, näyttökertamäärä ja suosio, niin nehän ei liity mitenkään siihen, että onko se kanava kumppanuusohjelmassa vai ei, näkyykö sillä mainoksia vai ei. Se kumppanuusohjelman liittyminen on sellainen asia, mikä laukaisee sen, että tuleeko mainoksia vai ei. Ja se antaa mulle tubettajana mahdollisuuden säädellä, että minkälaisia mainoksia mun näkyy ja kuinka paljon niitä näkyy. Eli se antaa myös kontrollin siihen mainostamiseen. Ja tämän takia mä suosittelen, että kannattaa kumppanuusohjelmaan liittyä, kun vaan ne 1000 tilaajaa ja 4000 katselutuntia per vuosi tulee täyteen. Tämän kontrollin takia. Sit sä osoitat YouTubelta, että sä oot tosissas, mutta sä voit pistää ne mainokset minimiin. Jos esimerkki, mä heitän tämmöisen kanavaesimerkin, että mulla on kanava, joka tekee paljon suosittu videoa, sillä on vaikka 10 000 tilaajaa, ja näyttökertoja tulee niinku viikossa sen 4000 tuntia, jotain tällaista. Mutta se ei vaan jotenkin sovi se mainostaminen niihin videoihin ja siihen sisältöön. Mä en oo sen takia liittynyt kumppanuusohjelmaan. No mitä mun kannattaa tehdä? No liitty kumppanuusohjelmaan. Katso sieltä, että mainokset minimi ja semmosia mainostyyppejä ainoastaan, mitkä ei esimerkiksi näy siinä videossa ollenkaan, ja sit laittaa nekin vaan minimiin. Niin silloin se YouTube ei pysty jyräämään sitä, että nyt me näytetään sun suositusvideossa vaikka mitä mainoksia, jotta me saadaan rahaa sisään. Ja sitten ne pienet mainostulot, mitkä sulla tulee, niin ne tulee nimenomaan sulle, jos YouTube tekee sen mainostamisen niinku oman tahtonsa mukaan niissä videoissa, niin se kerää myöskin kaikki rahat itselleen. Sä et saa siitä mitään. Niin sit voisi olla vaikka semmoinen ajatusmalli, että okei, pistetään ne minimimainokset sinne päälle, ettei tää räjähdä käsiin tämä mainosjuttu. Ja ne rahat, mitä tulee, niin mä annan vaikka jollekin minitubettajalle tai hyväntekeväisyyteen pois, jos se ajatusmalli on vaikka tommonen. Mutta tää nyt oli vain yksi esimerkki. Kolmas käyttöehtomuutos liittyy kansanrahaan. Ja tämä on verotekninen asia. Tämä liittyy todennäköisesti jonkinnäköiseen verouudistukseen Yhdysvalloissa. Eli siellä on tullut joku muutos, että miten eri tulolähteitä ja tuloja verotetaan. Ja tämä on todennäköisesti mennyt jotenkin epäedulliseksi YouTubelle tämä muutos. Ja sen takia ne on tehnyt muutoksen käyttöehtoja, että kaikki kumppanuusohjelmaan liittyneet kanavat, niin teille maksetaan teidän tulot tästä eteenpäin royalteina. Joka tarkoittaa, että royalteilla on eriarvoinen asema siellä Yhdysvaltain verotuksessa kuin muilla tuloilla, jolle se menee näin. Tai tähän siis koskee vaan kumppanuusohjelmaan liittyneitä kanavia. Ja tähän liittyy se tuossa maaliskuussa, kun se tuli, että piti ilmoittaa verotietoja Google AdSenseen. Tämä liittyy siihen. Toi royalti-asia tarkoittaa siis meidän osalta sitä, että jos et ole tehnyt mitään, et ole ilmoittanut mitään, niin muistaakseni 30% kaikista tuloista otetaan varmuuden vuoksi verotukseen. Ne maksetaan Yhdysvaltoihin automaattisesti. Google ottaa sieltä 30% pois, antaa Yhdysvaltain verottajalle ja sinne meni. Suomalaisen tubettajan ei tarvitse maksaa veroja Yhdysvaltoihin. Ei minkään muotoisia. Siis kun sä olet suomalainen tubettaja ja teet tubettamista Suomessa ja sulla ei ole yritystä Yhdysvalloissa, eli sä oot täysin suomalainen. Jos sä teet niin kuin mä täältä kotitoimistolta ja kotimaasta tehdään juttuja, niin mä en ole verovelvollinen. Tää perustuu Suomen Yhdysvaltojen verosopimukseen. Mä pistän sen tuohon kommentteihin, se on löydettävissä Finlexistä, jossa Yhdysvallat, niin Suomi ja Yhdysvallat käytännössä on sopinut, että Suomen kansalaiset, Suomessa bisnestä tekevät, ei ole verovelvollisia Yhdysvaltoihin. Ja se pitää osaa käydä ilmoittaa Google AdSense-tilillä, että se herjaa siellä kyllä, kun meet kurkkaamaan, niin se herjaa sieltä, että ilmoita verotietosi. Niin mene nyt ihmeessä ilmoittamaan, ja sä pystyt sinne syöttämään, että sun verovelvollisuus Yhdysvaltoihin on nolla, perustuen valtioiden väliseen verosopimukseen. Pistä kommentteihin alle, oot sä käynyt laittaa sun veroasiat kuntoon, osaksä ne laittaa, tarvisiko videon siitä, että miten se tehdään. Eli tästäkään ei tarvitse murehtia. Tämä on niinku tavallaan verottajan muutos, Googlen YouTuben muutos, ja tällä pelataan niinku varmuuden vuoksi, että verottaja saa mitä sille kuuluu, ja YouTube pitää tämän niinku yksinkertaisena. Ja me ollaan tässä vähemmistössä, ja se Suomen ja Yhdysvaltain verosopimus suojaa meidät tuommoiselta tuplaverolta, koska mehän ollaan verovelvollisia Suomeen, kaikki tulot. Eli kolme muutosta. Ensimmäisessä suojattiin sitä videolla näkyvää ulkopuolista henkilöä ja hänen yksityisyyttä. Kakkonen oli, että YouTube tarvii lisää massia. Miten se sen tekee? Se kerää lisää mainostuloja mainostamalla oma-aloitteisesti paikas XYZ ja kerää 100% mainostulot sieltä itselleen.
Ja sitten kolmas on veroasia, joka liittyy Yhdysvaltojen verotukseen. Ja muista käydä pistämässä Google AdSenseen omat verotiedot minttiin, niin ei ole ongelmaa. Nyt kun ollaan puhuttu vähän tämmöisistä puisevista asioista, toi PowerPointti on tuossa liikkumatta, mä laitan tähän viereen pari videoa, mistä todennäköisesti tykkäät, niin käypä kurkkaa seuraavaksi ne, niin sieltä saat vähän lisää pontta YouTubettamiseen. Nähdään, moi!